Tervehdys kaikille, minä olen Blizzarska ja tervetuloa takaisin Super Smash Bros. Ultimaten hahmot kunniaan sarjan pariin. Tässä sarjassa pelataan katsojen odottamilla hahmoilla. Jokainen hahmo pelaa kolme matsia, eli kolme hahmoa, kolme matsia jokaisella. Voitetaan tai hävitään, koitetaan tehdä parhaamme hahmolle, mitä harjoituksen kautta ollaan saatu. Ja tämä sarja tosiaankaan sovi semmoiselle tosikkaa Smash Bros. Playerille, eli sellaisille, jotka ottaa nokkiinsa meikään pelityylistä tai siitä, miten mä esimerkiksi heidän lempihahmolla pelaan, joten jättäkää suosilla katsomatta. Sessio 15 ja 16 sisältää pelkästään meikäläisen päättämiä karaktereja. Ja sieltä löytyy randomin kautta siis valitsin, eli pistin randomin ja menin treeningin ja katsoin, mikä sieltä tulee. Ja tänään sieltä tulee semmosia otuksia kuin Bowserin poika ja sitten on niitä kätyreitä tämän pojan lisäksi, nimittäin Bowser Jr. Sitten löytyy F-Zeron kovin jätkä ja edustaja itse Falcon Punch, eli Captain Falcon, sekä kahden eläimen ja taustalla olevan Nest Zapperin voimin toimiva ryhmä kautta kaksikko nimeltä Duck Hunt Duo, tai Duck Hunt muualla, ja Duck Hunt Duo on tämä Eurooppa-nimitys. Niin näillä kolmella pelataan tänään. Mennään ensimmäisenä Duck Huntilla liikenteeseen, koska tää oli mun mielestä hankalin hahmo harjoitella. Hankali hahmo reenata. Se on vähän jännä. Sillä on jännät projektit. Sitten löytyy tämä pyssymies, sitten löytyy tämä papupurnukka, tai no, tämä oli se tomaattimurska, tämä muttin tämä säilykepurkki. Ja sitten on tämä frisbee-kiekko, joka ammut aina HOLT! Ja se ammutaan sitten, aina kun se heittää, niin se ammutaan kiväärillä alas. Tässä tapauksessa Nest Zapperilla, joka siis näkyy näinä pistemerkkeinä täällä. Mä koitan tehdä täällä parhaan ja mä uskon, että ainakin yksi voitto natsastaa. En mä nyt täällä mitenkään hirveästi tiedä, mitä hulluja komboja tällä on, koska jos mun pitäisi tästä purnukasta lähteä jotain kompottamaan, niin se no, onnistuisi nyt näinkin ja silleen, mut okei, mä pystyn sentään tekemään tämmösenkin temppuja, että mä pystyn sen up-tiltilläkin nappaamaan, ja sieltähän se tuli. Ja recoverykin on vähän jännä, että pitää varmaan rämpyttää, että se Duck Hunt nousee ylöspäin, eikä missä nimessä saa ohjata, muuta tulee side B. Adam ja Isabel. Tämä on mielenkiintoista. Bean Friend, siellä on ystäviä, koska me ollaan molemmat koiria. Go! Uppista keikkaa, nyt on kyllä taas laki. Laki käynnissä. Hui. Se onkin kalan. Mutta se ei ollutkaan kala, mutta se oli koira. Jahas, mun frisbee on varastettu. Apua. Ei! Hui, ei! Mun piti ohjata sitä appeeta. Sitä ei saa ohjata näköjään. Ei sitten No niin, siinä on pakko räjähtää. Toi etusmessu on aika vahva, se mitä mä testasin, mutta se mitä mihin mä testasin, se oli Lukas. Ja ei voi tietää. Hui, mikä nyt pääsi takas, mutta siellä oli jo ansa valmiina. Counteri löytys. Ei! Sieltä mitään counteria löytynyt. Hui.
Niputettiin se purkilla, jee! Mä tykkään tästä hahmosta tosi paljon. Oi! Koirilla on uusia temppuja, mä onnistuin näyttämään niistä osan. Ihan se varasti sen. Se kuoli! Jee! Mikä räjähdys? Mä en tiedä mitä siinä tapahtui, mut se purkki räjähti. Ja nyt mä nousin eteenpäin. Yksi voitto. Jännä taistelu, vaikka tää oli hirveet kämppimis. Mun piti vaan kalastaa itteni sisään. Sieltä tulee taas Adam. Jahas, rematch time. Village of the Blue Maiden. Ja go. Sitten mä rekoveraan kesken kenttää. Ei, mä erdotketin vahingossa. Nyt se sen selitti, miksi se kuoli, koska se teki noin paljon vahinkoa. Voi. Nyt Adam tekee kyllä comebackia. Noin. Sieltä tuli stokki nopeasti takaisin. Ei! Noniin. Paukkusermenttiin räjäyttää koira ilmoille. 1-1.
Ei voi mitään. Meidän erdotkemme pilasi ensimmäisessä pelissä kaiken, että ei voi mitään. Ja niin, ja Duck Hunt, onko mä pelannut sitä? Kyllä, se Duck Hunt-peli ja Chappere, kyllä se on ihan The Childhood. Meiltä löytyi se Duck Hunt Super Mario Pack-systeemi kotoa silloin vuonna Nakki ja Pipari, silloin kun mä olin 6-vuotias kersa ja pelasin Nessiä. Ereikaan ja Banjo-Kazooie, lintuja, käytännössä koira, mutta se on karhuja koira. Guile Stage, My Mind is Clear, go! Hui. Sieltä tuli Duck Hunt-juttuja. Ei laskeuduta suoraan sen etusmässiin. Aasi. Oi oi. Ja se tappaa toiseen suuntaan, että toi dausmässi. Ei, piti heittää se frisbeen. Ja sit mä kuolen. Se ei häät mun oma räjähdys tappaa mut kenttäs paikalla. Suoraan etusmässiin, niin jos mä pelaan ilmiömäisen hyvin, niin mä voin vielä voittaa tän. Oi. Ei. Ei! Molempi etusmässi kilpailu päätty, mut hei, me tehtiin ihan hyvin. Ihan hyvin me pärjättiin Banjoa vastaan. 2 häviötä, 1 voitto. Ainakin voitettiin Duck Huntilla kerran ja parempaa suoritusta ei voi saada. Mutta sitten seuraavana on
Bowser Jr. meikäläisen listoilla, koska Captain Falcon tuntuu ehkä helpommalta kuin mikään muu näistä. Otan Bowser Jr. tästä vaihdetaan mun lempi Koopalingeihin sitten tämän jälkeen. Tämä on vähän jännä hahmo, kun tällä on, jos hahmot kuninsarjassa pitäisi valita yksi Koopalingilla pelalla, niin sitten Bowser Jr. nähtäisi aika monta kertaa tässä sarjan aikana. Mä muistan, että mun vanhassa sarjassa mun suoritteet oli erittäin huonoja verrattuna nyt niin kuin nykypäivän standardeilla ehkä menisi paljon paremmin. Ainakin treeningi antoi näyttää sitä, että nyt voisi Ultimatessa kerrankin mennä toisin. Ja totta kai minä Mario-pelejä olen pelannut ja Koopalingit nähnyt, mutta niitä New Super Mario-sarjoja en ole YouTube-kanavalla vielä oikein pelannutkaan, koska ne toimii enemmän semmosena co-op-pohjaitteisina sarjoina. Isät tulee taas Reikaan ja mä oon vaihtanut vaan Bowser Jr. Ground Theme Super Mario Brosista. Go! Miksi mä edes lähdin edes tekemään etusmässiä, vaikka se tulee siellä silleen. Ei tietenkään onnistu. Nyt ei nyt yhtään pärjää tälleen. Mä en vaan saa paikkaa lyödä sitä. Sinne meni. Ei sit. Näköjään mun soitteesta. Thank you.
ei tietenkään, koska se spämmii näitä sen Wonder. Ei tietenkään, sieltä tulee Wonderwing. Voinko lopettaa? Ei tietenkään, ei. Tänään on tullut kaksi samaa vastustajaa. Nyt on kolme häviötä ja yksi voitto tällä hetkellä. Nyt ei näytä hyvältä meidän kannalta. Karataan ehdottomasti, koska me ei haluta jäädä banjua vastaan. Toi Side B, aina kun se käyttää sen, niin sitä ei sitä pysty reagoimaan mitenkään. Otetaan mun suosikki Koopalingia nyt tähän tueksi, koska tietysti Bowser Junior ei toimi, mutta joku Koopalingi toimi, eli Morton minun kohdalla, niin Morton on yksi mun suosikki näistä Koopalingseista. No niin, Morton lähtee Erouta vastaan, sillä löytyy Incineroari. Jogging countdown down ja go. Countdown down, mitä se tarkoittaa? Niin, sinne meni ekastokki. Mikä tittelinimi näillä Koopalingeilla mukaan on? Näyttäkää se uusiksi. En ehtinyt nuolemaan kissaa. Ui! En mä päässyt letkelle! En mä päässyt letkelle, vaikka mä kävin siellä! No niin, se erotketti. Nyt oli kyllä jotain jännää tiedossa tossa kohtaa. Okei, rauhassa. Ei, Arska, älä pelleile. Menikö sinne? Okei. Ei!
älä tee sitä! Sinne meni! Appe räjäytti se! Huppista keikkaa! Kaksi voittoa! Kolme häviötä! Teemme hitaasti comebackia. Meidän pitää vaihtaa nyt vielä kerran sitten hahmoa tässä välissä. Mä laitan Lärin seuraavaksi. No niin, sieltä tulee Twomp ja itkuhymiö ja Pikachu Libre. Fire Emblem Teme ja pidetään hauskaa. Meillä on tosiaankin Läri näistä kuupalineista. Miksi Läri? Eikö se on niistä se kaikkein niin kuin, tyhmimmän näköinen ja kaikki ihan simppeli? No, mä vaan tykkään Läristä. Se on symppis kaveri. Apua! Tasa Pikachukaan, mutta ei oo hauskaa. Ei oo hauskaa! Ei ole hauskaa! Älä! Thunderi. Muchos gracias, Thunder. Miten se nyt on sillä, että mä en osaa tehdä upsmashia enää? Ui! Hain sieltä letkeltä two-frame downsmash ja se onnistui. Ja nyt hypätään niin monta kertaa, että huhhuh. Tuli suoraan vaan random side B. Hui, pääsin takas. Eikä hänkään päässyt takaisin, harmillista. Milloin viimeksi tuli jabbi käytetty täällä hahmolla. Sit se ihan passelikin. Väärä puoli tykin kuulolle. Ui. Ei! Mä en halua hävitä Pikachulle! Pääkeri tulee sieltä. Läri ja Morton tuovat minulle voiton ja Pausi Junior siihen pystyy. Ai että sentään. 7,1 miljoonaa. Huhhuh. Se on nyt se tulos, millä meidän pitää lähteä eteenpäin. Kolme voittoa, kolme häviötä. Nyt on Captain Falconista kiinni. Captain Falconista se on kiinni. Katsotaan mihin mies pystyy. Come on! Show me your boots!
Olen pelannut alkuperäistä F-Zeroa SNESillä. Siis tuon SNES-onlinen kautta tietenkin ja muutenkin. Enhän minä nyt mikään hirveä F-Zero-tietäjä kuitenkaan ole, enkä tämän hahmon mestari, koska tämä on liian nopea hahmo minun makuun. Ja täällä on kaikki maailman kompot, mitkä pitäisi tietää. Netti ja Wolf. Symmaroi hyvin, että netti on tänä Wolfeja. Tortimer Island, Medley ja Go. Mun ei pitäisi ensinnäkään hyppiä tälleen randomisti, koska mun pitäisi napata niitä juttuja. Apua. Random Falcon Punch. Ei, mun piti tehdä kyllä tämä Side B-systeemi. Tein koko ajan polvea, vaikka sitä ei pitäisi käyttää. Ei sit. Ei voi mitään. Sinne meni. Mun ei pitänyt tehdä Falcon Punchia. Ujetta. Jaha, sieltä tulee Wolfin backeri. 4 häviötä, 3 voittoa. Me emme jää suomalaisten kanssa mielellään enää tappelemaan. Ties kuka se on. Joku skeneeläinen varmaan, en tiedä. Täällä ei voi tietää, ei voi mitään tietää, kuka pelaa nettitagillä, mutta... No niin, sieltä tulee Smile 4 ja Peachy. Ja me valittiin tähän valkon väritykseen Obstacle Course Yoshi's Islandista. Ja go. Okei, se tuli suoraan tuohon Falcon Punchiin, miksi?
Jännää toimintaa tältä Peachiltä nyt täytyy kyllä siihen. Jos ei pelleillä, niin voidaan vielä voittaa tämä. Ei sitten! Kyllä se nyt joskus pitää kuolla. Ei. Sinne meni. Hui saasta! Eikä se kuollu. Predictioni oli oikea, mutta se ei osunut. Sitten mä teen saippeen kentän keskellä. Et ehdi heittämään yhtään tuoppisia. Elä! Ei, mut se kuoli itse. Me voidaan vielä voittaa, että jos ei se vedä tyhmiä kauntereita. Okei, sinne tuli polvi, mutta väärästä syystä. Ai, se nappas sieltä letken alta meikäläisen. Ai, se on nyt 5 häviötä ja 3 voittoa tällä hetkellä. Että Captain Falcon, sun on paras tehdä nyt tämä 1 voitto vielä kerran, niin... Sitten me ollaan ainakin voitettu kaikilla hahmolla kerran. Osdan 002 ja Martti on vielä viimeinen haastajamme. Ice Climber Brawlista. Ja go!
Oi! Sä tuli meikäläiselle meteorin poikanen. Se polvi oli lähellä. Onneksi counteri tuli väärään suuntaan. Sitten mä en saanut backeria ajoissa tossa näköjään. Ei. Sinne meni. No niin, nyt pidetään johto, eikä menetetä sitä mihinkään hyperi whiff punisheihin. Älä! Ei täytyy 10%, se on heti mennyt tää. Älä oo tosissas. Sinne meni. Noin. Hyvä Captain Falcon, sinä et anna mitään ilmassa ja off-stake shenanigansia. Ainakin voitit kerran. 4 voittoa, 5 häviötä. Eniten teki Bowser Junior meille tänään, että välillä tämmönen tulos ei aina voi voittaa enemmän kuin viimeksi yritettiin. Aika hyvä sessio. 6 voittoa ja 3 häviötä, niin nyt tuli 5 häviötä, 4 voittoa sitten. Jännät pelit oli tällä kertaa. Kiitoksia, että katsoitte tämän Hahmot kunnian session. Tosiaankin, jos te ennustatte hahmoja, niin sessioiden 14, 15, 16 äänet tulee sitten seuraaviin ja kerätään talteen ja käytetään sitten joskus, kun jos ei vaikka tule tarpeeksi äänestyksiä, hahmoäänestyksiä, niin sitten varoitetaan sieltä vanhoja ehdotuksia ja käytetään sitten niitä. Seuraava osa 16 päättää tämän kolmiosaisen tämmöisen minimaratonin tästä sarjasta, että jakso 17 tulee sitten myöhemmin elokuussa, elikkä sellaista. Nähdään ensi kerralla 16. sessiossa, ja se on mun puolesta, mor, Jens.